Puuskutan ja pukahdan, kun Näsijärven jäätävä. Luistelen ja itseni tukahdutan. Happi ei kulje enää. Tämän jälkeen sänkyyn rojataan. Jää on paikka huonossa kunnossa. Aiemmin oli semmosia 3-4 metriä suuria kohtia. Että saa katsella, mihin tässä luistelee. Näsinneula menee siinä. On mukava katsella näsinneulaa ja yleensäkin Särkänniemeä täältä järven puolelta ei oo ikinä tullut käytyä tai nähnyt tältä puolelta tätä paikkaa. Laitteet on hiljaisena siellä. Ajatuskin noista laitteista, että siellä olisi liikkumassa laitteessa, niin saa ne mahaspoja sekaisin. Mikäs taitoluistelija tyttötrio täällä luonnonjäällä viteltää. Siinä mentiin. Ja toinen menee sinne sulaan. Siilinkari näkyy siellä. Ollaan nyt tultu tästä bikinipaarilta semmonen 2 kilometriä. Ei bikinipaari vaan. Ei nyt. Oi saatana. Tietoa mikä se oli, mutta. Pitäis sen kuvaajan opetella luistelee. Tossa missä on mahdollisuus vuokrata kesällä kun on Liitomarjon mahdollisuus, niin sieltä lähdettiin. Ja paikkaa se on. Tossa menee rata tuolla. Tuolla näkyy porukkaa. Pystyyköhän täällä toimisen paskanmarjat täällä tonne. Sininen ressu muoviton aivan päällä, niin siellä on toi. Sieltä saa makkaraa, mehua, kahvia. Meillä haettiin kaupasta omat makkarat. Ja tuolla Siilinkarin kupeessa vierellä on kota. Siellä ilmeisesti voi grillata, niin mennään sinne ja pistetään makkarat tulille. No niin, nyt täytyy keskittyä tähän luistimiseen, kun ei henki kulje tämmöisellä. Heippa!